Tänään esitellään eräs treidaaja ja hänen strategiansa ja se, että miten hänestä tuli sitä strategiaa käyttämällä multimiljonääri. Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tällä viikolla taas ihan jytkyy jaksoa luvassa, että meillä on Powellin jotain lausuntoja ilmeisesti tarjolla. Meillä on työllisyysdataa, vähän spekuloidaan inflaation kanssa ja sitten meillä on vielä tämä salainen treidaaja, joka on tehnyt itsestään multimiljonääri. Niin mistä me lähdetään tänään liikkeelle? Eikö me lähdetään tuttuun tapaan tuolta graafeilta? Ja aivan normaalisti SP500 päivägraafit. Viimeis kun kuvailtiin, niin oltiin vielä tanakasti tuossa 20 liukuvan päällä, mutta nyt ollaankin sitten sujahdettu vähän sinne 20 alapuolelle ja käytiin tekemään tuonne pikkuinen kuoppa ja sen jälkeen aika nopsaa kyllä palattiin siihen takas päälle, mutta näetkö sä, että taas nyt tämmöinen enteilevä merkki siitä, että nämä alkaa tämä nousutrendi ja liukuvat keskiarvot pikkuhiljaa pettää ja voi olla, että nähdään jonkinnäköistä vähän isompaakin korjausliikettä kuin nämä tämmöiset muutaman pisteen korjaukset, mitä nyt ollaan tässä viime viikkoina ja kuukausina nähty. No kovin pitkään tuon 20 eman päällä ei aina voi pysyä, että välillä pitää tulla tekemään vähän syvempääkin korjausliikettä. Nyt ollaan vielä tukevasti oltu tuossa 20-50 välissä, eli hyvinkin niin kuin hyvällä tukevalla alueella edelleenkin, että käytännössä itse uskoisin, että tämä korjausliike, mikä tässä nyt tällä hetkellä on käynnissä periaatteessa, niin tämä on ennemminkin hyvä ostopaikka. Se voi tulla vielä vähän alemmaksi, voi käydä tekemässä vaikka jonkunlaisen pienen hännänkin tuohon 50 alapuolelle, mutta luulen, että viimeistään niiltä tasoilta löytyy sitten tukea. Et tällä viikolla tosiaankin toi inflaatioraportti voi jonkun verran heiluttaa markkinaa, siinä on yksi iso katalyytti. Ja periaatteessa torstaina Euroopan keskuspankki voisi yllättää esimerkiksi laskemalla korkoja jo aikaisemmin kuin oletetaan. Se on aika epätodennäköistä, mutta käytännössä sekin olisi yksi vaihtoehto isommalle katalyytille. Mutta käytännössä niin tämä nousutrendi on niin vahva taustalla ja yleensä kun tämmöinen näin vahva nousutrendi on, niin ennemminkin kannattaa niitä korjausliikkeitä ostaa, koska se on todennäköisempää, että sitten jatketaan kuitenkin uusiin huippuihin kuin se, että lähdetään crashaamaan alaspäin. Ja onhan tässä nämä vihreät ja punaiset viivat, mitkä silloin, oliko viime jaksossa, kun veivattiin niitä vähän ylöspäin taas, että kun on ollut niin vahva nousutrendi, että niin kauan kuin ollaan tämän vihreän viivan päällä, niin haet vielä niitä longibetsejä, sitten jos valahdetaan tuohon noiden viivojen väliin, niin sitten ehkä vähän jarruttaa ja sitten tuon punaisen viivan jälkeen niin ruvetaan miettimään sitten niitä shorttibetsejä vai mitä se oli? Just näin, eli tosiaankin noin johtavat osakkeet on edelleenkin aika johtavia ja vahvoja tuolla, että oikeastaan voisi nostaa esiin Nvidian, joka ei ole nyt ollut ihan niin vahva kuin markkina kuitenkaan ja täälläkin ollaan valuttu tänne 20-50 väliin ja luulen, tai oikeastaan toivoisin, että se tässä lasketaan vielä tällä viikolla pikkasen alemmaksi, koska uskoisin itse, että tästä vähän 800 päältä voisi löytyä ihan hyvä longipaikka. Tämä on ollut niin äärimmäisen vahva tämä osake, että nyt tämmöinen yhtään isompi pullback tässä, niin luultavasti tarjoilisi vielä ihan hyvän ostopaikan ja sen jälkeen voitaisiin käydä koputtelemassa vielä vähän yli tonniakin ja sen jälkeen ihmetellään, että minne sen jälkeen menee, mutta tuossa olisi periaatteessa tommoinen niin kuin melkein 20% treidin paikka, jos tuosta vähän 800 päältä osaketta saisi. Ei ole tietenkään varmaa, että se niin alas tulee, mutta jos saisi, niin luulen, että itse lähtisi ainakin koittamaan. Ja sitten löytyy tosiaankin näitä heikompiakin firmoja, että edelleenkin Apple tosi heikkona ja oikeastaan tämän vuoden pohjissa tällä hetkellä ja etenkin vielä pre-marketissa noiden aikaisempien pohjien alapuolella. Tämä on selkeästi ollut heikko tämä osake. Itse luulen, että tässä voisi jonkunlaista tukea löytyä kuitenkin tuosta viimeisen puolen vuoden pohjasta ja voidaan osua siihen suurin piirtein tasan siihen pohjaan tai mennä hieman alle, mutta luulen, että siinä voisi olla jonkunlainen pomppupaikka ainakin. Sama juttu oikeastaan Teslassa, luulen, että tässäkin voidaan olla aika lähellä pohjia, eli tämä on ollut tämä kaikista heikoin osake tänä vuonna, mutta tämä 160 vaikuttaisi nyt aika vahvalta tasolta, sitä ollaan pari kertaa käyty kokeilemassa ja taas saatiin loppuviikosta ja eilen maanantaina ihan vahva pomppu sieltä, eli autojen myyntimäärät Teslalla on aika heikot, mutta sitten taas ehkä se mielenkiintoisempi puoli Teslassa niin aiheuttaa pieniä positiivisia odotuksia ainakin, että Musk tuossa perjantaina ilmoitti, että elokuussa
julkistetaan robotaksialusta tai robotaksiauto. Ja tietysti se autonominen ajaminen, joka mua itseäni kovasti kiinnostaa, niin se on ollut ikään kuin se iso endgoali tuossa Teslassa, joka niin kuin voisi olla paljon arvokkaampi kuin se itse auton valmistus. Että auton valmistajana pelkästään Tesla ei ole niin arvokas kuin mikä se osakekurssi tällä hetkellä on, mutta jos siellä alkaa ikään kuin nämä softaa ja tekoäly ja muihin liittyvät asiat tulemaan läpi, niin se voisi niin kuin vaikuttaa huomattavasti siihen niin kuin fundamenttikehitykseen yhtiönä. No onko siellä ottanut sitä salkkua vielä? Että muistaakseni oliko se 160 se taso just, että mistä ainakin rupeat harkitsemaan sen ostoa omaa salkkua? Joo, tässä oikeastaan viimeiset puoli vuotta, niin kuin näissä jaksoissakin on tullut monta kertaa mainittua, niin on ollut shorttina Teslaa, koska se on vaikuttanut tämänhetkisiin fundamentteihin nähden ja etenkin siihen niin kuin autonvalmistukseen nähden niin kovin kalliita se osake, kun se nousi tuolta 100-300 hyvin nopeassa tahdissa. Mutta nyt periaatteessa, jos pikkuhiljaa alkaisi realisoitumaan se potentiaali sieltä sen tekoäly- ja softan kautta, niin itse ajattelen ehkä niin, että tässä 130-160 välissä voisi olla tämmöinen ihan järkevä ostoalue, missä siihen osakkeeseen voisi hypätä. Ja puhutaan nimenomaan sit siitä pidemmästä juoksusta, eli katsotaan sinne vuoteen 2030 asti ennemminkin, että istuisi sen kyydissä siihen asti, koska sitten nähdään, että mitä siinä kävi, että tekikö Tesla sen itsestään ajavan auton tai onnistuuko se tekemään Optimus-robotin, joka korvaa työntekijöitä tehtaissa, sen näkevät sitten, että sitä me ei tiedetä vielä tänä vuonna eikä ensi vuonna, että tuleeko se tapahtumaan siinä mittakaavassa, missä sillä on potentiaalia kuitenkin tapahtua. No mites muut indeksit, mitäs ne on pärjännyt tässä viime viikon aikana? Oikeastaan kaikki on nähnyt tämmöistä pientä korjausliikettä alaspäin, niin kuin SP500, mutta meitä löytyy maailmasta onneksi yksi bright spotti, ja se on Helsingin pörssi. Eli täällä ollaan selkeästi nähty liikettä ylöspäin ja viime viikolla oikeastaan tuolla niin kuin laajasti konepajasektorilla ja muuten tuossa teollisuusfirmoissa nähtiin vahvaa liikettä ylöspäin sen lakkojen päättymisuutisen jälkeen. Se oikeastaan oli jatkoa sille liikkeelle, joka oli jo alkanut ja periaatteessa nyt se alkaa pikkuhiljaa näyttämään niin kuin teknisestikin tässä indeksissä, että ollaan potentiaalisesti siirtymässä siihen nousutrendiin, mitä vähän povailtiinkin. Eli tässä kun mentiin sivuttain, niin se näytti siltä, että ikään kuin enää myyjiä ei enää löytynyt täältäkään. Alkaa näyttää aika halvalta. Ja nyt kun ollaan pompattu vahvasti tässä viimeisen parin viikon aikana, niin tästä kun vähän zoomaa ylöspäin, niin näkee, mitä toi 200 liukuva on tekemässä. Eli oikeastaan niin kuin ensimmäistä kertaa melkein vuoteen 200 liukuva on kääntymässä ylöspäin, nousuun. Ja samaan aikaan, kun hinnassa ollaan menty vahvasti ylöspäin, se tarkoittaa sitä, että nämä kaikki liukuvat keskiarvot on kääntymässä niin kuin aika nättiin asentoon tällä hetkellä. Ja tämä näyttää siltä, että Helsinki voisi performoida ihan hyvin tässä seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana. Viime viikolla puitiin vähän sitä öljyä, että sen hinta on noussut ja se saattaa vaikuttaa sitten myös inflaatioon. Onko jotain muita tämmöisiä uhkia, mitä mahdollisesti ainakin näiltä graafeilta voisi nähdä? Oikeastaan katsotaan nopeasti se öljy, se on jatkanut nousuaan ja siinä mielessä niin kuin hieman niin kuin huolestuttaa ja tämä näyttää oikeastaan aika niin kuin hyvältä nousutrendiltä, jos miettii ihan teknisesti. Tässä on oikeastaan niin kuin kaikki elementit, minkä mä haluaisin tämmöisen alkavan nousutrendin tapauksessa näkeväni. Eli ollaan menty ikään kuin sivuttain, 200 liukuva keskiarvo on mennyt sivuttain jonkun aikaa myös, ja sen jälkeen lähdetään pikkuhiljaa vahvasti nousemaan, ei ole paljon punaisia kynttilöitä, ja etenkin tämä niin kuin 20 ja 50 liukuvan asentojen järjestys näyttää hyvältä tällä hetkellä. Eli periaatteessa nyt kun tämä 50 liukuvakin nousi tuohon 200 päälle, niin tämä näyttää periaatteessa niin kuin erittäin hyvältä tämmöiseltä nousutrendisetapilta, jos mietitään ihan vaan niin kuin teknistä analyysiä. Että sitten niin kuin muilta osin se öljyn hinnan nousu niin on ehkä hieman huolestuttavaa. Ja toinen asia, mikä on huolestuttavaa kanssa, on sitten toi korkopuoli. Eli siellä ollaan nähty nyt viimeisen viikon aikana selkeätä nousua ja periaatteessa tuo niin kuin alkuvuodesta alkanut nousu, niin alkaa siinä mielessä hieman nostamaan tuommoisia niin kuin varoituslippuja, että jos muistaa, että mitä tapahtui silloin loppusyksystä, kun me nähtiin vahvaa nousua korkomarkkinalla, osakemarkkinathan ei siitä tykännyt lainkaan, eli jos tämä kääntyisi vahvempaan nousuun, niin se voisi vaikuttaa sitten osakkeisiin. Ja nyt jos tämä on tämmöistä niin kuin sivuttain menoa, eikä nähdä isoja liikkeitä, niin tämä ei ole niin vakavaa, mutta tosiaan jos niin kuin lähdetään pomppaamaan tuohon 4,5% päälle tuolla 10-vuotisessa, niin näkisin, että osakemarkkina siinä vaiheessa saattaa hieman pelastua sitä ja ottaa isompaakin korjausliikettä alaspäin sitten.
Mutta ehkä tärkein huomio on se, että vielä näin ei ole käynyt, joten tämä ei ole vielä niin huolestuttava, mutta periaatteessa jälleen teknisen analyysin kautta katsottuna, niin tässäkin on periaatteessa samanlainen tilanne, eli tehdään koko ajan korkeampiin pohjiin, nyt ollaan palattu selkeästi tänne kaikkien liukuvien päälle ja 20 ja 50 liukuvat on kääntymässä ylöspäin. Et tässä on periaatteessa jonkunlainen pelko siitä uuden nousutrendin syntymisestä. Tämä ei ole lainkaan niin vahvan näköinen nyt kuin toi öljy esimerkiksi. Eli tämä hintaliike ei vielä vaikuta ollenkaan siltä noin niin kuin silmämääräisesti niin vahvalta kuin toi öljy. Tuloskausi nostaa taas päätään ja ruvetaan tällä viikolla saamaan jo Jenkeistä joitakin tuloksia isoiltakin firmoilta. Näin on. Näin se vaan on taas 3 kuukautta mennyt viime tuloskauden startista, eli tuttuun tapaan siellä noi isot jenkkipankit aloittaa perjantaina, JP Morgan, Wells Fargo, Citibank. Ensi viikolla ei vielä ihan superkova tulosviikko, silloin saadaan lopuilta isoilta jenkkipankeilta tuloksia, saadaan Netflixiltä tulos, Suomesta tulee joiltain vähän isommilta firmoilta, muistaakseni Nokialta ja Elisalta ensi viikolla jo, mutta sitten sitä seuraava viikko on se, kun aletaan saamaan noilta kaikista isommilta teknojäteiltä tuloksia, jotka sitten vielä vahvemmin voi markkinaa heiluttaa. Mutta jos katsotaan tähän tuloskauden alkuun, että mitä odotetaan, niin FactSetin mukaan 3,2% olisi toi tuloskasvu viime vuodesta. Eli suhteellisen maltillista kasvua. Ja yleensä, niin kuin tiedetään, niin nämä tuloskasvuodotukset tai tulosennusteet ylitetään selkeästi tuossa tuloskaudella, eli luultavasti pettymys on, jos ei päädytä yli 5% tuloskasvuun, voisi sanoa näin tästä ykköskvartaalilta. Onko tämä 5% niin kuin sun odotus vai onko se semmoinen ehkä jonkinnäköinen konsensus jossain netin syövereissä, että haluttaisiin sitä noin 5%, että jos tämä on nyt se, mitä analyytikot ennustaa, niin onko se nimenomaan sitten niin, että jos me saadaan se alle 5% kasvu, niin osakemarkkinat kyykkääkin, vai onko se niin, että jos me saadaan enemmän kuin tämä 3,2, niin se riittäisi osakemarkkinoilla? No yleensä ollaan totuttu siihen, että noin 80% niistä yrityksistä ylittää ne tulosodotukset ja ennusteet, eli sen takia se olisi pettymys, mikäli niin kuin hyvin iso osa päätyisi vain niihin ennusteisiin, eli periaatteessa aina tuloskauteen tultaessa se on odotus, että ylitetään niitä odotuksia, asetettuja odotuksia, niin yleisesti ottaen se on ehkä turvallinen odotus, että jos ennakkoissa on tuommoinen yli 3% tuloskasvu, niin kuitenkin päädytään sinne yli 5%. Ja se, mikä on mielenkiintoista, on tietysti tuo sektorikohtaiset erot tässä, eli niin kuin näkyy, niin joillain sektoreilla, vaikka tuolla IT-puolella, tuloskasvu on 20%, eli aivan valtavaa tuloskasvua, kun koko sektorin tuloskasvuodotus on noin korkea. Sitten taas kääntöpuolella, jos katsoo vaikka energiasektoria, niin siellä odotetaan, että tulokset tipahtaa 25%, eli iso hajontaa jälleen niin kuin sektorikohtaisesti. Ja tämä tilanne noin osakemarkkinoiden kokonaisuutena ehkä vasta loppuvuodesta lähtee normalisoitumaan siihen, että nyt edelleenkin niin kuin nämä isot yhtiöt vetää tuloskehitystä, mutta sitten taas loppuvuodelle ainakin tämänhetkisten tulosennusteiden mukaan se lähtee niin kuin laajemmalla rintamalla se tuloskasvu käyntiin tuolla Jenkeissäkin, eli silloin myös ne keskisuuret ja pienemmät yhtiöt lähtee kontribuoimaan vahvemmin siihen tuloskehitykseen. Tuossa oikealla puolella on tuo graafi, joka kuvaa 12 kuukauden eteenpäin katsovaa tulosta. Ja nyt jos katsoo sitä, että kuinka se on kehittynyt tässä viimeisen vuoden aikana oikeastaan, niin se on mennyt aika korkealla kertoimella koko ajan ylöspäin. Eli käytännössä tuossa on niin kuin ehkä tärkeimpiä syitä sille, että minkä takia Jenkki-osakemarkkina on ollut niin vahva, koska se eteenpäin katsova tulosennustekin on kasvanut noin vahvasti. Ja siihen taustalla tietysti on se, että Jenkeissä taloudessa pyyhkii edelleenkin hyvin ja bruttokansantuotteen kehitys on oikeastaan niin kuin yllättänyt ylöspäin. Jos katsotaan tämän ykköskvartaalin odotetta, niin reaalisesti bruttokansantuote kasvaisi 2,5%. Mä otin tuohon viereen oikealle puolelle tuon nimellisen bruttokansantuotteen kasvun, koska usein katsotaan vaan sitä reaalista kasvua bruttokansantuotteella, niin sitä on ehkä vaikea sitten konvertoida tuonne osakemarkkinan puolelle, milloin puhutaan niistä nimellisistä luvuista siellä liikevaihdon puolella ja tuloksen puolella. Eli niin kuin näkyy, niin toi on ollut niin kuin nimellisesti mitattuna toi talouskasvu Jenkeissä ihan supervahvaa, ja toki se on nyt niin kuin normalisoitunut, mutta se on edelleenkin tuossa vähän alle 6% nimellisesti tuossa viime vuoden lopulla, ja se tarkoittaa sitä, että periaatteessa tähän ykköskvartaalille on aika samantyyppistä vähän alle 6% nimellistä talouskasvua ennusteissa, koska se virallinen inflaatiolukema on kuitenkin siinä 3% tienoilla. Ja tässä on hyvä huomioida se, että se vaikka ennen pandemiaa, ennen koronaa
ollut nimellinen talouskasvu, oli semmoista 4-5%. Eli tämä on edelleenkin selkeästi sitä pandemia-aikaa edeltänyttä, kuitenkin silti aika vahvaa talouskasvua, niin korkeampaa. Eli siinä mielessä niin kuin taloudessa pyyhkii edelleenkin erityisen hyvin. Ja viime viikolta kattelin Powellin kommentteja. Hän oli Stanfordin yliopistolla kommentoimassa ja se oli jotenkin ehkä miellyttävämmän kuulosta keskustelua verrattuna siihen, jos vertaa näihin Fedin korkopäätöksiin. Silloin annetaan semmoinen hyvin lakimiesmäinen lausunto ja sen jälkeen vastaillaan toimittajien ehkä jopa hieman toistaviin ja tyhmiin kysymyksiin. Mutta nyt oli haastattelijana taloustieteen professori, joka kyseli järkeviä kysymyksiä ja pystyi niin kuin rakentamaan sitä keskustelua käytännössä, että ne ei ollut yksittäisiä kysymyksiä. Mun mielestä Powell siinä aika järkevästi perusteli sitä, että kuinka he tällä hetkellä näkee tämän oman niin kuin tilanteensa ja mandaattinsa ja niin kuin tämän talouskehityksen ja työllisyyskehityksen ja inflaatiokehityksen siinä ympärillä. Ja jos puhutaan tästä talouskehityksestä eka, niin mun mielestä semmoinen mielenkiintoinen huomio oli, mistä aika vähän on ollut puhetta, oli se, että jos mietitään nyt viime vuotta 2023, ja sitten kun tietysti verrataan aikaisempaan vuoteen, että miten se on kehittynyt vuoteen 2023, niin siellä niin kuin yksi tärkeä ajuri siinä talouskasvussa on edelleenkin ollut se, että se tarjontapuoli on palautunut sieltä korona-ajan shokeista. Eli vielä 2022 myös se tarjontapuoli oli vaikuttunut siitä että tuotantoketjut oli niin kuin solmussa. Tai muut tekijät vaikutti siihen, että se tarjontapuolen kapasiteetti ei ollut täydessä käytössä. Eli nyt niin kuin se osa kasvusta vuonna 2023 tuli sit siitä, että se tarjontapuoli palautui ja kysyntäpuoli palautui siinä samaan aikaan. Eli sieltä tuli ikään kuin molemmilta puolilta sitä kasvua sekä osittain sitä niin kuin normalisoitumista. Ja se taas osittain selittää sitä, että minkä takia jenkkitalous pysyi niin vahvana, vaikka nähtiin paljon erilaisia uhkakuvia viime vuoden aikana. Ja nyt kun tilanne on parantunut aika huomattavasti ja kaikki on ikään kuin normalisoitunut nytten talouden kannalta siihen niin kuin korona-aikaan nähden, niin Powell näki, että myös kun inflaatio on tullut selkeästi alaspäin, niin on tärkeää nimenomaan katsoa molempia keskuspankin mandaatteja ja katsoa sitä työllisyyttä ja inflaatiota, ei pelkästään inflaatiota. Eli siellä niin kuin tuntuu olevan ainakin se niin kuin ajatus tällä hetkellä järkevästi kristallisoituna, että halutaan lähteä normalisoimaan niitä korkoja jo proaktiivisesti ennen kuin työmarkkinalla näkyy mitään heikkenemistä, mitä ennen pitkään lähes varmuudella alkaisi näkymään jos pidettäisiin korkoja näinkin korkealla yli 5% pitkään. Eli Powellin setit oli kaiken kaikkiaan todella jees, mutta miten ne työpaikkatilastot, mitä saatiin perjantaina, miltä ne näytti? No nehän oli ihan jees kanssa, eli ei oikeastaan niin kuin mitään valittamista. Jos katsoo tätä NFP-numeroa, eli tämä on se numero, mitä kysytään yrityksiltä, että kuinka paljon tuli uusia työpaikkoja, kuinka paljon palkkasitte uusia työntekijöitä. Näissä kaikissa kyselytutkimuksissa näissä on se ongelma, että se vaikuttaa paljon siihen tulokseen, että keneltä kysytään ja mitä kysytään. Että tässä Establishment Surveyn puolella kysytään käytännössä noin 30% niin kuin näitä yrityksiä, että kuinka paljon uusia työntekijöitä ne on palkannut, ja tähän kyselyyn vastaa nykyään enää vaan noin 40% siitä 30%, eli mennään kuitenkin loppupeleissä niin kuin aika pienen otantaan siinä niin kuin yritysmäärässä, keneltä kysytään, ja sen perusteella nämä luvut sitten syntyy. Eli ne ei sitten kumminkaan anna hirveän hyvää kuvaa sit koko tilanteesta. Ne ei anna välttämättä hirveän hyvää kuvaa tai luotettavaa tietoa siitä edellisen kuukauden tilanteesta, mutta sitten niin kuin seuraavina kuukausina se tarkennetaan sen todellisen datan perusteella, jolloin se sitten ikään kuin palautuu niin kuin oikeaan asentoon se data kyllä myöhemmin, mutta että se niin kuin viimeisin tai uusin tilastojulkaisu ei välttämättä aina vastaa sitä todellisuutta ihan täysin. Mutta nyt jos katsoo myös noita aikaisempia kuukausia, joita aina vähän johonkin suuntaan revisioidaan, niin ne oli tosi pieniä itse asiassa ne muutokset tällä kertaa, ja ne oli itse asiassa ylöspäin, eli aikaisempia kuukausia nostettiin. Eli niin kuin näkyy, niin tuo trendi on tosiaankin kääntynyt selkeästi nousevaksi, ja noin viimeiset 4 kuukautta niin on tuommoista vähän alle 300 tonnia keskimäärin kuukaudessa, mikä on ihan super vahvaa kasvua tuo työllisyyspuolella. Eli niin kuin etenkin tällä niin kuin yrityksiltä kysyttävällä tilastopuolella niin erittäin vahvaa kasvua. Sitten meillä on se
toinen tilastopuoli, joka julkaistaan kanssa aina tämän työllisyysraportin yhteydessä, ja se on sitten taas se kysely, kun kysytään kotitalouksilta. Ja siellä se tilanne, niin kuin viime työllisyysraportin yhteydessä puhuttiin, niin näyttää hieman erilaiselta, mutta itse asiassa tuossa maaliskuun raportissa se ei näytä mitenkään super huolestuttavalta. Ja tässä on niin kuin yksi huono puoli, joka on se, että näitä kokoaikaisia työpaikkoja itse asiassa menetettiin 6 000 maaliskuun aikana, mutta samaan aikaan luotiin lähes 700 000 uutta osa-aikaista työpaikkaa. No joku voi sanoa, että okei, tämä on ihan katastrofi, että kokoaikaisia työpaikkoja menetetään tällä hetkellä, mutta jos sitä miettii niin kuin koko talouden kannalta, niin sitten voi ehkä miettiä sitä kautta, että mitä nämä muuttaisi nämä osa-aikaiset työpaikat kokoaikaisiksi työpaikoiksi, niin mikä se olisi tilanne silloin. Ja jos heittää vaikka, että yksi osa-aikainen työpaikka tarkoittaisi 20 viikkotyötuntia, eli ikään kuin vastaisi puolta tämmöistä kokoaikaista työntekijästä, niin loppupeleissä tuo lukuhan olisi 350 tonnia suurin piirtein, eli jopa vahvempi kuin sillä yrityksiltä kysyttävällä puolella. Et joka tapauksessa tämä maaliskuun luku oli vahva, että aikaisemmissa kuukausissa ollaan nähty niin kuin tällä kotitalouksilta kysyttävällä puolella jonkun verran enemmän heikkoutta, mutta tämä oli ihan ok. Et nyt jos haluaa mennä sinne niin kuin karhupuolelle ja katsoa vaan tätä kotitalouskyselyä ja katsotaan sitten pelkästään näitä kokoaikaisia työpaikkoja, niin sieltä me saadaan niin kuin tämmöinen ikävämmän näköinen kuvaaja, joka näyttää tältä. Eli periaatteessa kokoaikaiset työpaikat, kun katsotaan muutosta vuoden takaa, niin on supistuneet tässä viimeisen vuoden aikana. Ja kun katsoo tämmöistä 60 vuoden historiaa taaksepäin, ja tuossa noin harmaat alueet on noita taantumia, niin nähdään, että aina kun tämä kokoaikaiset työpaikat on supistunut näin paljon, niin ollaan käytännössä ollut taantumassa. No me kun ollaan tämmöisiä tilastonikkareita täällä TC:n puolella, niin yleensä kun me katsotaan niitä härkäargumentteja tilastojen kautta, niin me yleensä liputetaan niiden puolesta, niin sivuutetaanko me nyt tämä karhuargumentti kokonaan vai pitääkö tämä paikkansa ja meille tuleekin taantuma jenkkeihin? Se on hyvä kysymys. Sanotaan näin, että ehkä niin kuin tärkeä huomioida kanssa, että yleensä kun työllisyys on laskenut näin paljon, niin yleensä ollaan oltu siellä niin kuin taantuman loppupäässä jo, jos katsoo tarkkaan noita tilastoja vielä. Ja itse asiassa tällä kertaa ehkä hieman kyseenalaistaisin sitä, että voidaanko me tästä kotitalouskyselystä lukea niin kuin samaa kuin aikaisemmin, koska aina kyselytutkimuksessa, niin kuin aikaisemmin totesin, niin on kysymys siinä tuloksessakin siitä, että keneltä kysytään, mitä kysytään. Ja nyt se, mikä muutos tuolla Jenkeissäkin on tapahtunut tuossa työllisyydessä, mikä näkyy tässä seuraavassa graafissa, niin itse asiassa syntyperäisille amerikkalaisille ei ole syntynyt uusia työpaikkoja nyt tässä viime kuukausien aikana, mistä toi äskeinenkin data kertoo. Sen sijaan taas niin maahanmuuttajat on vastannut käytännössä kaikesta siitä uusien työpaikkojen lisäyksestä, ja se on ollut erittäin vahvaa se kehitys. Nyt mulla ei tästä varmaa tietoa, enkä ole varma, voiko tästä kellään olla ihan varmaa tietoa, joka ei näitä tilastoja ole tekemässä ja tiedä tarkkaan, että keneltä kysytään, mutta mun spekulaatio on se, että siinä kotitalouskyselyssä se kysely keskittyy pääosin kuitenkin näihin syntyperäisiin amerikkalaisiin, ja sen takia se vastaa ennemminkin tätä tilastoa, mikä nähdään tästä, että tämä syntyperäisten amerikkalaisten työllisyyskehitys ei ole ollut niin vahvaa tässä viimeisen vuoden aikana. Eli uskoisin, että se on ainakin se merkittävin vaikuttaja. Sitten se toinen vaikuttaja on nimenomaan se, että kun tässä tilastossa puhutaan pelkästään niistä kokoaikaisista työpaikoista, niin se toinen vaikuttava tekijä on sitten se, että yhä suurempi osuus mahdollisesti niistä luoduista työpaikoista on osa-aikaisia. Eli se on sitten toinen tekijä, mikä ikään kuin tätä karhuargumenttia ja ikään kuin varmaa taantumaa vastaan puhuisi tässä tilanteessa. Ja ehkä vielä se kolmas tekijä voisi olla se, että se yrityksiltä tehty kysely voisi olla luotettavampi kuin tämä kotitalouskysely, joka luonnollisesti kohdistuu vielä pienempään osaan ihmisiä ja todellisuudessa niitä luotuja työpaikkoja, kun sitten kun mennään kysymään niiltä isoilta yrityksiltä. Eli tuossa on periaatteessa niin kuin aika monta syytä, minkä takia näkisin, että periaatteessa vain katsomalla tätä pientä osaa siellä työllisyysraportissa, eli kotitalouskyselyn täysaikaisia työntekijöitä, niin ei välttämättä saada täysin oikeaa kuvaa siitä työllisyyskehityksestä. Ja tässä ehkä niin kuin nähdään muutenkin, jos verrataan vielä tätä maahanmuuttajien työllistymistä näihin syntyperäisiin
amerikkalaisiin verrattuna, niin tässä on ehkä varmaan vähän sitä samaa, mistä ollaan puhuttu 3 jaksoa putkea, eikä mennä nyt syvemmälle siihen, mutta sitä demografista kehitystä kanssa, koska Amerikassakin ne vanhemmat isot sukupolvet eläköityy nytten, jolloin sielläkin tapahtuu periaatteessa samaa, että siitä väestön kasvusta vastaa se maahanmuuttopuoli, mikä tarkoittaa sitä, että kun ne vanhat isot sukupolvet eläköityy, niin itse asiassa se työllisten määrä siellä ei voi kasvaa, koska Jenkeissäkin absoluuttisesti se työikäinen väestö syntyperäisiä amerikkalaisia pienenee, jolloin me nähdään selkeästi se myös niin kuin tilastojen puolella ennemmin tai myöhemmin, ja uskon, että me ollaan nyt nimenomaan siinä niin kuin käännepisteessä, että se on periaatteessa alkanut tapahtumaan jo tuossa 5 vuotta sitten Jenkeissäkin, 10 vuotta sitten Suomessa, ja se alkaa niin kuin välittymään niin kuin monesta tilastosta, että tämäkin pitää niin kuin mielessä, kun aletaan tulkitsemaan näitä tilastoja, että minkä takia se syntyperäisten amerikkalaisten työllisyys ei kasva tällä hetkellä. Se on se että se työikäinen väestö ei kasva siellä, joten se ei pysty kasvamaan. Ja jos katsoo vaikka Jenkeissäkin vuodesta 2010 tuonne vuoteen 2019, niin tuossa näkyy, kuinka vahvasti enemmän se maahanmuuttajien työllisyys on jo aikaisemmin kasvanut, joten se ei ehkä tule myöskään yllätyksenä, että tämä niin kuin sama trendi jatkuu nyt, kun nämä kaikki korona-ajan hulluttelut on jäänyt taaksepäin. Niin ehkä tässä nyt kun pohditaan ja yritetään harrastaa tämmöistä kriittistä ajattelua, niin pitää jotenkin laittaa ne asiat sinne vaakakuppiin tai miettiä, että kuinka paljon nämä asiat painaa, kuinka paljon nämä asiat painaa ja sitten miettiä, että mikä se niiden yhteisvaikutus on. Et nyt jos miettii näiden eri statistiikkojen myötä, niin tuntuisi, että se NFP-luku on nyt se, mikä painaa vaakakupissa enemmän, koska sitten jos miettii taas osakemarkkinan kannalta, niin se ei ainakaan tällä hetkellä hinnoittele minkään näköistä taantumaa, kun ollaan kumminkin lähellä ATH-lukemia, niin voisiko olla, että se NFP on nyt kumminkin se asia, mitä tässä työpaikkatilastossakin pitää seuraa? Nyt kun on kääntänyt niin kuin monella tapaa ympäri ja tutkinut tarkemmin, niin mä sanoisin, että työmarkkina näyttää edelleenkin erittäin vahvalta ja periaatteessa sen työmarkkinan selkeä heikkeneminen olisi niin kuin, vaatimus siihen, että me nähtäisiin jonkunlainen taantuma tai niin kuin vahvempaa kurssilaskua tuolla osakkeiden puolella. Ja kaikki näyttää hyvältä ainakin tällä hetkellä, mutta seurataan edelleenkin tarkasti, että miten työmarkkina kehittyy. Tällä hetkellä siellä ei mitään ongelmaa. Mennään seuraavaksi inflaatiolukuihin. Ja aloitetaan Euroopan puolelta, koska Eurooppa raportoi inflaatioluvut nopeammin kuin jenkit, eli Euroopasta saatiin inflaatio maaliskuulta jo viime viikolla. Jenkeistä saadaan toi ensimmäinen inflaatioraportti, eli CPI-raportti tämän viikon keskiviikkona. Ja mielenkiintoista oli huomata, että tosiaankin inflaatio vuositasolla Euroopassa laski alimmilleen, eli 2,4%, ja nyt ensimmäistä kertaa oikeastaan 2 vuoteen kaikki markkinakommentaattorit tuli yhtä aikaa sanomaan, että okei, nyt inflaatio-ongelma alkaa ole selätetty, nyt keskuspankit voi lähteä laskemaan korkoja. Eli niin kuin nyt tässä jotenkin tämä niin kuin korostaa sitä, että tuijotetaan pelkästään sitä vuosilukua, ja nyt kun se vuosiluku on laskenut tarpeeksi pitkään, niin ikään kuin vasta vedetään se johtopäätös siitä, että inflaatio-ongelma on hellittänyt. Mä missään mielessä haluaisin olla aina eri mieltä kuin nämä muut markkinakommentaattorit, mutta kun mä katson tätä dataa, niin mä en tällä hetkellä oikeastaan voi olla täysin samaa mieltä, että nyt nimenomaan olisi niin kuin tullut jotenkin niin kuin hyvää dataa tuolta inflaatiosta. Että nämä viimeiset 2 kuukautta on oikeastaan ollut tosi huonoja ja huonoimpia inflaatioraportteja, mitä ollaan saatu tässä viimeisen vuoden aikana. Eli helmikuussa hinnat nousi 0,6% 1 kuukauden aikana. Sen jälkeen maaliskuussa hinnat nousi 0,8% 1 kuukauden aikana. Nämä on itse asiassa niin kuin aika katastrofaalisen huonoja lukuja tässä, nämä viimeiset 2 inflaatioraportteja. Jos katsoo tonne vaikka vuoteen 2019-2020, kun inflaatio oli siellä alle 2%, niin ei käytännössä koskaan saatu ainakaan peräkkäisiä noin vahvoja kuukausia. Ja tuossa on taustalla periaatteessa tuommoinen 9 kuukauden jakso, joka on merkattuna tuossa tuolla vaaleanpunaisella boksilla, että siinä kohtaa näkee, kuinka inflaatio ei ollut ongelma noiden kuukausien aikana, ja oltiin käytännössä siinä alle 2% inflaatiovauhdissa tuossa välissä. Ja nyt nämä viimeiset 2 kuukautta on ollut ongelmallisia, eli jos tämmöisiä samantyyppisiä kuukausia saataisiin, niin inflaatio lähtisi aika nopeasti itse asiassa kiihdyttämään korkeammalle tasolle. Ja tämä on oikeastaan aika samantyyppinen tilanne tällä hetkellä niin Jenkeissä kuin Euroopassa. Eli periaatteessa kun ne supervahvat vertailukaudet sieltä oikeastaan vuodelta 2022 ja vuoden 2023 alusta on nyt tippunut pois,
niin nyt siirrytään oikeastaan siihen aikaan, kun inflaatio ei enää ollut ongelma silloin vuosi sitten, mikä tarkoittaa sitten, että ne vertailukauden luvut on aika matalia, ja nyt jos ei saada niin kuin hyvin matalia kuukausikohtaisia lukuja, niin se inflaatio lähtee vahvaan nousuun. Ja ehkä selkeytyksenä sen verran, että näiden parin uuden datapisteen perusteella tein siinä mielessä uusia johtopäätöksiä, että nämä on ollut selkeästi niin kuin huonoja lukuja, ja jos ne jatkuu samanlaisena, me tullaan näkemään huonoa ja ikävää ja epähaluttua inflaatiokehitystä. Mä en kuitenkaan tällä kertaa ennusta, että ne seuraavien kuukausien luvut välttämättä tulee olemaan huonoja, koska mulla ei ole nyt näkymää lainkaan siihen, että minkä takia inflaatioluvut olisi noin korkeita kuin ne on ollut viime kuukausina tai jatkuisi muutenkaan niin kuin heikkoina. Vuosi sitten oli aika helppo ennustaa, että ne superkorkeat inflaatioluvut ei jatku ja me tullaan näkemään matalia inflaatiolukuja kuukausitasolla, joka tuo sen vuosi-inflaation alaspäin. Ja nyt niin kuin tästä eteenpäin vaan sanon, että jos nuo huonot luvut jatkuu, niin me mennään väärään suuntaan. Eli en ennusta niin kuin kumpaakaan suuntaan ja seurataan sen takia kehitystä eteenpäin. Ja tässä on oikeastaan niin kuin aika hyvä, nyt kun hypätään Jenkkien puolelle, missä ollaan samassa tilanteessa, niin tämmöinen projektio siitä, että jos tuo inflaatio olisi samalla tasolla, mitä nyt ollaan nähty tässä viimeisen 12 kuukauden aikana, niin samaan aikaan, kun ne nyt jo suhteellisen heikot vertailukaudet lähtee tippumaan tuolta pois, niin pikkuhiljaa tuo inflaatio itse asiassa tuossa kesään mennessä nousisi tuonne lähes 4% asti. Sekään ei mun mielestä välttämättä niin kuin tuo CPI-puolella ole välttämättä superongelmallinen, koska toi on kuitenkin aika niin kuin hidasta kehitystä ylöspäin. Ja jossain vaiheessa voisi kuvitella, että me saadaan tässä jotain disinflatorisia paineita, mutta nimenomaan jos katsoo, että seuraava 6 kuukautta, niin ne on hieman haastavia inflaation näkökulmasta, ja tämä saattaa niin kuin kääntää sitä narratiivia markkinoilla taas niin kuin siihen suuntaan, että inflaatio onkin taas ongelma, kun se ehkä nyt pari kuukautta noiden markkinakommentaattorien mielestä ei ole tässä välissä ongelma. Tässä nyt kuitenkin puhutaan vaan siitä, että inflaatio Jenkeissäkin nousisi täältä nyky 3,2% tasolta 3,95% maksimissaan tässä projektiossa, jonka jälkeen se taas ehkä hieman laskisi. Eli kuitenkaan ei mitään niin kuin dramaattista pomppua nähtäisi tuolla inflaatiopuolella, vaan enemmänkin tämmöistä niin kuin ennemmin pomppimista tässä 3-4% välissä. Ja tätä me tullaan nyt näkemään jo tämän viikon inflaatioraportissa. Eli jos me katsotaan tuonne viime maaliskuulle, me nähdään, että tuolla on 0,1%, toi kuukausitason luku. Nyt odotetaan, että tulee 0,3%, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että inflaatio vuositasolla nousee tuolta edellisestä kuukaudesta, eli se nousee nyt 3,2%, 3,4%. Eli se on niin kuin tällä hetkellä niin kuin markkinan odotuksissakin, että näin tapahtuu. Että sen ei itsessään pitäisi mitenkään markkinaa hirveästi heiluttaa, jollei se sitten toi odotus osoittaudu vääräksi ja vaikka noustaisikin 0,3% tai jopa 0,4% kuukausitasolla, niin se saattaisi aiheuttaa sitten enemmän värinää tuolla markkinalla. Pitkästä aikaa käydä läpi uusia treidausstrategioita, mitä ei ainakaan täällä Traders Clubissa ole käyty läpi. Ja tässä on takana Christian Kullamäki, ja hän on ilmeisesti Virosta alun perin, mutta sen jälkeen sitten muuttanut Ruotsiin, ja tuollain vaatimattomasti tuolta noin 9 tonnin potilla on kasvattanut itselleen sitten muutaman 10 miljoonaa dollaria tuossa vajaan 10 vuoden aikana, kun hän on harrastanut treidaamista. Ja niin kuin tuossa lukeekin, niin hän on tosiaan jo muutamaa kertaa sitten pamauttanut koko kassan roskiin, että siitä ei tullut mitään alkuun, mutta sen jälkeen sitten hän on löytänyt voittavan strategian, ja sitä kautta hänestä on sitten tullut multimiljonääriä ja jopa yksi parhaiten tienaavista, ketä Ruotsissa asuu tällä hetkellä. Tästä jätkästä oli aika hyvä ketju X:ssä, niin tekeekö tämä tyyppi jotain tosi spessua, että minkä takia hänestä on sitten tullut näinkin tuottoisa treidaaja? No jos katsoo tätä, että mitä hän tekee, niin loppupeleissä voisi sanoa, että ei. Et loppupeleissä menestyvä treidaaja syntyy monesta eri rakennuspalikasta ja kaikkien näiden pitää loksattaa paikalleen yhtä aikaa. Ja tärkeimpiä on, niin kuin ollaan puhuttu aikaisemminkin, on nimenomaan se psykologinen puoli ja se kassan ja riskinhallintapuoli. Ne on niin kuin kaiken A ja O, ja sen jälkeen ja sitten kun se strategiakin on vielä äärimmäisen hyvä, niin nämä kaikki yhdessä voi muodostaa sitten niin kuin näin villisti voitollisen treidaajan, mikä tämä Christian on ollut. Ja tässä ketjussa, missä avataan tätä treidaustyyliä, niin lähdetään liikenteeseen ihan oikeasta asiakasta, eli käytännössä sitä riskien hallinnasta. Ja tässä tosiaankin ketjussa on ehkä pikkasen ristiin näitä numeroita, mutta perusideana käytännössä se, että kun kyse on tämmöistä swing treidausstrategiasta, missä pidetään positioita myös yön yli, niitä pidetään
pidetään välillä useita päiviä, jopa viikkoja, niin käytännössä yhteen positioon ei riskeerattaisi enempää kuin 10-20% siitä koko kassasta. Ja se varsinainen stop-lossi, minkä verran voidaan ottaa tappiota, olisi sitten niinkin pieni kuin 0,25%-1% siitä koko salkusta. Eli jos meillä on leikisti meillä on tämmöinen 100 tonnin salkku, se tarkoittaa sitä, että positiokoko 10-20 tonnia ja silloin se riskitaso olisi $250-$1,000 per trade. Eli tässä strategiassa käytännössä stoppi on hyvin tiukka, hyvin pieni, eli trade joko toimii tai ei toimi, jos se toimii, niin se tuottaa merkittävän paljon. Ja minkälainen se on se setappi sitten, mitä lähdetään hakemaan? Eli käytännössä tässä haetaan semmoisia osakkeita, jotka on näyttänyt viimeisen 12 viikon aikana, että ne nousee merkittävän paljon. Eli tässä puhutaan siitä, että nousu olisi 30-100% ja sen jälkeen, mikä on tärkeää, niin mennään sivuttain 2-8 viikkoa. Eli periaatteessa muodostetaan tuommoinen pidempi bull flagi tuommoisen vahvan nousun jälkeen, ja tämä hyvin karsii periaatteessa osakkeita, jos mietittäisiin sitä, että me haettaisiin vain jotain bull flaggeja, niin meiltä taustalta ikään kuin puuttuisi se, että osake ja markkina on näyttänyt, että tässä osakkeessa on iso potentiaali ja tämä on noussut niin kuin merkittäviä kymmeniä prosentteja hyvin lyhyessä ajassa. Ja käytännössä se, mitä tässä tapahtuu, kun me odotetaan se 2-8 viikkoa, niin nämä liukuvat keskiarvot nyt päivägraafilla ottaa sen hinnan kiinni ja toi 10, 20, 50 lähestyy sitä hintaa ja periaatteessa toi niin kuin ideaalitilanteessa toi 10 liukuva keskiarvo oikeastaan niin kuin pompsauttaa sen hinnan sitten ylöspäin ja aiheuttaa sitten breakoutin siitä viimeisen 2-8 viikon rangeista. Ja breakoutilla tosiaankin tarkoitetaan sitä, että kun se rikkoo sen korkeimman hintanoterauksen siinä taustalla. Ja sen jälkeen voidaan laittaa stop-lossi sen kynttilän alapuolelle, missä se trade ollaan otettu. Eli käytännössä tässä on ideana se, että se breakout-kynttilä on yleensä niin iso ja niin vahva, että sen alle suoraan voi laittaa sen stop-lossin, koska jos sä oot oikeasti tradeissä, niin se jatkaa ylöspäin seuraavien päivien aikana, eikä koskaan tule enää takaisin siihen samaan rangeen, mistä lähdettiin. Sen jälkeen, kun trade lähtee toimimaan, niin heti 3-5 päivän sisällä voidaan myydä osa siitä tradeista voitolla. Eli myydään 1/3, 1/5. Ja siinä samassa yhteydessä siirretään stop-lossi break-eveniin, ja break-even tarkoittaa siis sitä tasoa, mistä se trade otettiin, eli missä oma ostotoimeksianto oli. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että enää sillä tradeillä ei voida hävitä ja ollaan itse asiassa tehty jo rahaa, koska me otettiin osa tradeista kiinni voitolla. Ja sen jälkeen sitten näiden liukuvien keskiarvojen mukaisesti heti kun hinta laskee liukuvien keskiarvojen alapuolelle, niin suljetaan sitten koko trade. Eli käytännössä annetaan tradein toimia, se saattaa hyvässä tapauksessa jatkaa nousua vielä viikkoja, jopa kuukaudenkin, ja hinta saattaa parhaassa tapauksessa vahvimmissa trendeissä jatkaa paljon korkeammalle. Eli periaatteessa ei etukäteen määritetä sitä tasoa, missä myydään trade, vaan annetaan markkinan näyttää, että kuinka pitkälle se haluaa mennä, ja siinä vaiheessa vasta kun käännytään alaspäin, niin myydään positio pois. Niin eli kyse ei kumminkaan ole mistään muusta kuin siitä, että kaveri on kurinalainen ja siinä vaiheessa, kun mennään tradeen sisään, ollaan löydetty se joku oma strategia, niin kun hypätään sisään, niin siinä vaiheessa annetaan voittoja juosta, mutta heti jos ollaankin väärässä, niin hypätään mahdollisimman nopea pois, jotta pystytään minimoimaan ne tappiot ja pidetään se kassa hyvin hallinnassa. Kyllä. Ja tässä strategiassa näyttää olevan erityisen korkea tuottoriskisuhde, eli silloin kun trade toimii niin kuin oletetaan, niin ne tuotot voi olla todella korkeita, mutta silloin kun trade ei toimi, niin ne tappiot hyvinkin pieniä. Mutta samaan aikaan on todettava, että moni näistä breakout-tradeista varmasti päätyy siihen stop-lossiin sen takia, että stop-lossi on niin tiukka. Et toki siinä taustalla on nimenomaan se idea, että kun meillä on taustalla se erittäin vahva nousu jo, niin me tiedetään, että tämä on semmoinen osake, millä on niin kuin selkeästi ollut ostajia ja siellä on selkeitä jotain fundamenttikatalyystejä, että muuten osake ei ole tuommoisessa nousutrendissä, missä taustalla on lyhyen aikaan tuommoinen 30-100% nousu. Et siinä mielessä tuossa on niin kuin hyvä tuommoinen ikään kuin lisävarmistus sille, että se breakout, mikä nyt sattuu, niin sillä on paljon parempi todennäköisyys toimia, koska osake on tosiaankin yksi vahvimmista markkinaosakkeista. Ja tärkeä huomio on se kanssa, että tämä strategia ei välttämättä toimi kaikissa markkinaolosuhteissa ollenkaan, ja silloin pitää osata istua poissa markkinalta. Ja jos mietitään vaikka vuotta 2022,
kun osakemarkkina oli karhumarkkinassa, niin silloin luultavasti löytyy tosi vähän tämmöisiä setappeja, ja luultavimmin ne setupitkin usein saattaa sitten feilata ja mennä stop-lossiin. Että se vaatii niin kuin tiettyjä niin kuin hyviä markkinaolosuhteita, esimerkiksi semmoista, missä nyt ollaan oltu Jenkeissä viimeisen vuoden aikana, jossa indeksit menee vahvasti ylöspäin, niin silloin meillä löytyy tämmöisiä osakkeita, jotka niin kuin menee näihin kriteereihin, ja varmasti niin kuin ne breakoutit, mitä niissä tapahtuu, niin usein ne osakkeet ei sitten enää katso taaksepäin, vaan jatkaa vaan ylöspäin. Ja ehkä vielä tärkeämpänä, että kuinka näitä nyt voi sitten itse löytää tämmöisiä, niin netistähän löytyy noita erilaisia skannereita. Me ollaan usein mainittu toi finviz.com, mikä on semmoinen, mistä voi tämän tyyppisiä osakkeita skannata. Yleensä se skannaus ehkä löytää nimenomaan niitä osakkeita, kun ne on sen lyhyessä ajassa noussut sen 30-100%. Sen jälkeen sä laitat ne sun omalle seurantalistalle ja seuraat sitä rangea, muodostaako se semmoisen, jolloin sitten voit alkaa laittamaan sinne myös omia ilmoituksia, että milloin haluat hälytyksen siitä, että milloin ollaan breikkaamassa ulos siitä breakout-alueelta, mikä on periaatteessa se vaatimus tuolle treidille, että siihen voidaan lähteä mukaan. Noniin, ja tällä kertaa ei sitten katsottukaan meidän tekemistä, vaan jonkun ihan muun, vaikka hyvin samantyyppistä treidaamista hänkin ilmeisesti harrastaa, ehkä vähän spesifimpiä keissejä kuin mitä esimerkiksi sä, mutta kumminkin swing-treidaamista ja haetaan niitä breakoutteja ja pitkiä trendejä, niin kuin sullakin. Mutta makro- ja markkinanäkemys, slaidi, sinne ei ole vissiin mitään sen kummempaa tullut, että USA:n inflaatioluvut tulee keskiviikkona, korkopäätöstä EKP:ltä torstaina ja Fediltä sitten 1. toukokuuta. Sen pidemmittä puhetta lopetellaan tällä kertaa tähän, ja jos sulla on joku treidausstrategia, mitä haluaisit, että puidaan täällä näin, tämä oli nimittäin tosi mielenkiintoinen keissi, tämä Christianin keissi, niin pistäkää ihmeessä kommentteihin, muistakaa pistää kanavaa tilaukseen ja pistäkää peukkua ja me nähdään sitten ihan normaalisti ensi viikolla. Moro! Hyviä treidejä! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.